Mike ei ole sen karsinassa. Missä se voi olla? Vitsit oikeesti. Mut ai niin, onneksi täällä tallilla on valvontakamerat. Vitsit kun ne on vaan tuolla vintillä. No, kaipa sitten hyppään kun ei oo tikkaita. Hop. Ja sit vielä vintille. Eli se valvontakamera on tosiaan toi möhkäle. Niin mä nyt katson ne, että siellä ei ole mitään. Tai että jos sieltä näkee jotain, mitä on käynyt. Ja suunnitelma alkakoon. Mitä tapahtuu? Mulla ei tainnut nyt kyllä olla kaikki muumit ihan laaksossa. Sama toimi myös Roosaan, mikä toimi myös Roosan äitiin. Tyhmyys kulkee suvussa. Näeks mä omieni vai käveleeks tuolla joku? Nyt sä oot mun rakas kullannuppu, mut mihin muuten aioin viedä sut? Miksi mä en suunnitellut tätä kunnolla? Mut en voi viedä tätä mihinkään, koska ei täällä lähellä ole mitään vitsiin vaikka keskellä metsää niin kuin jotain hylättyä latoja, mihin mä voisin viedä sut, joten ei mulla ole mitään paikkaa, mihin mä veisin sut. Mutta tehty mikä tehty, joten kesken mä en kyllä tätä jätä. Mä sain idean. Entäs mä vien vaan sut jollekin tallille, jonnekin vaikka tonne vaikkakin Helsinkiin, niin eihän kukaan sitä ala sieltä etsimään, koska no se ei olisi voinut juosta sinne asti näin lyhyessä ajassa, eikä no kyllä joku varas olisi niin voinut tehdä, mutta en mä usko, että ne alkaa sieltä epäilemään, koska onhan Suomessa satoja kaupunkeja, niin en mä usko, että se tulisi ekana mieleen. Kyllähän me jossain vaiheessa kiinni jäädään, mutta pitäisikö mun lavastaa tähän vaan joku toinen henkilö?